On. Ei oo. Vetoja, vetoja, vetoja. Eikö ole? Maksaks mulle 40 miljoonaa avaruuskrediittiä? Siljoonaa hikistä penishajua. Ei kiitos. You can keep your penis smell. Haju. Smell. Keni AP1, mihin me ollaan matkalla? Me en löyvä sinua taaskaan, sä oot taas hävinnyt No lähin tästä painoa. Kadeniak Orbitalille. Siinä on niin pitkä matka, kato, että piti painaa hiileen. Joo. Ja vähän yrittää kato saada repua takaisin, kun ne ei oikein tykkää kun federaation komentajakapteeni eikä mikään lieutenant commander täällä reuhaa ja tappaa viattomia. Joo. Kini AP1. Ei oo Kini AP1, kun Kadeniak Orbital. Jaa. Käytä sitä ykkösen takana olevaa systeemiä, niin siis sieltä voit valita sen Kadeniak Orbitalin suoraan, Lock Space ja destination. Lokki. Mitä? Lock destination. Niin. Joo. Helpottaa kato, kun elämää. oli jätkän perässä tulossa. Niin. En mä ollut valinnut mitään siinä. Mutta hei, kolit too slow. Niin oli. Hyvällehän se hikisukat. Varmasti. Excited. Mikäs päivä sit tänään on, kun ensin on peniksen hajua ja sitten on hikisukkaa? Eikä tänne oo torstai. Oh. Mm. Perhana. Ihan normi torstai. Miten meikäläisillä ei ollut hikisukkapäivä tai peniksen hajupäivä? En tiedä. Tää Se on on tulossa normitorstai. vanhaksi. Tai sitten se ei oo tullut tarpeeksi vanhaksi vielä. Ehkä. Ei voi tietää. Sukkia, pahanhajuisia sukkia. If it does to me, it's good for everyone. No niin, katsotaanpa. Minuutti jos aikaa sinne. Illicit cargo. Joo. Se on kyllä vitun pahat nuo laskeutumispädit. Helppoja. Tämä oli taas semmonen, että piti alkaa vähän etukäteen hiastella. Jossakin varmaan 14-15 sekunnin kohdalla vetäset siniselle, niin sitten siitä voi alkaa kato hieno säätämään. Joo. Takkoja. On muuten semmonen tilanne, että meillä on ollut niin helvetin suosittu striimi, että täällä ei ole käynyt kukka. Aivan loistavaa. Just tähän olen tähdännyt. Tällä striimauksella. Joo, se on nimittäin se on aika paljon vissiin pelistä kiinni se. Että innostaako. Epäilemättä. Mut hei, Jonnet ei tajuu. Jonskat ei tajuu. Avaruuspiraatti on parhautta, on parhautta, on parhautta. Se hyvä puoli tässä pelissä on kyllä, että tuo niinku tuo tavallaan private game, niin se on persistentti. Ja tarkoittaa sitä, että kun lokkaa pihalle, niin se jää kumminkin sinne. Eli minun ei tarvitse olla ensimmäisenä lokkaamassa sisälle, että me voidaan Niin lokata joo. siihen samaan peliin. Se on aika hyvä. Niin joo. Nyt muistaakseni pitää alkaa olla melko herreillä, kun menee tuon planeetan ohi. Joo. Se kannattaa kiertää sitä planeettaa vähän kauempaa. Katso, sä tietää. Sä tietää, ottaako tiedän, valko sä tiedät. sipali? Ei ole. Ja sitten pitäis niinkö... Jätkä teki exitin jo. Kyllä. Eikö se otti exitit? Grexit.
Hei, oletko seurannut uutiseja ollenkaan? Miten Kreikka-hommat? Mitä Kreikka-hommista? Niin, myöntykö ne vai lensikö ne pihalle? Who cares? No I cares. Mani kiinni Kreikassa mulla. Kyllä monta miljoonaa Kreikka-rahaa. Kyllä. Toisaalta se olisi kyllä aika, sitten siinä mielessä aika asianmukainen systeemi, ei kreikkalaisille tietystikään, mutta tämmöisenä varoittavana esimerkkinä persuille, jotka itkee markan perään. Koska tuo meikäläisen body. Ainakin me tuun siihen sillä omistajan vauhdilla. Hei, onks toi mun body? Is this my body? Kakkoselko me on menossa? Mehän on menossa kakkoselle, toi on mun body. Kakkoseen, suoraan kakkoseen. Baby. No niin, repuut vaan nousee kinissä, tästä saa 2 tosta palautuksesta. Joko sä oot sisällä? Joo, ne palautin sen tehtävän jo. Vittu se on liian nopea. Vielä on vihamielistä kuule federaatio suunnalta. Hei, täällä olisi kuule tämmönen kuin Pirate on Pirate Action. Jakapugaissa 6 piraattia, 150 tonnia sais siitä. Tämä kuulostaa meidän tehtävältä, eikö kuulosta? Joo, mutta minkä Noviisi pitäisi olla combat rankki. Onkohan sulla noviise? Mikä? Combat rankki. Onkohan mulla landing gearit päällä? No eihän minulla ole. Koska minähän en halua käyttää kumieja. Move it. Äffä. Älä lähe vittu valossaan sinne vasemmalle. Helvetti. Nyt pysyt siinä. Sucking distinctful. Jokin tuo löytyykö mitään? Täältä löytyy semmonen kuin Recycling Schemes at Mummo. Siitä ei saa paljon mitään, mutta kun me ollaan tonne Ackermanille menossa joka tapauksessa. Mikä Pirate on Pirate Action? Onko sulla sen? Saaksii sen? Saan. Ota. Drug Empire. Joo, se. Ja sitten sieltä löytyy alempaa, löytyy semmonen kuin... Commanders required for intense interstellar competitor research. Ei ole se. On väärän tyyppinen tehtävä. Earn easy credits today, own ship required. Ei ollut se. Okei, me katsonko kontakteissa jotakin. Semmonen kuin Recycling Scheme in Testing at Eravate. Se. Vittu Tiino, ootapa nyt. Mulla ei semmoista ole. Löytyy sieltä alempaa. Niin, mutta me ei saa semmoista. Etkö? Mulla oli vain nuo 3 tarjolla. Minä olen köyhä. No ei sitten mitään, käydään siellä Ackermanilla palauttamassa nuo meidän laittomat tavarat. Mitä ne Ackermanilla haluais? Me voisin viedä sinne jotakin. Ne halus siellä 150 tonnia mummoa. Niin, mutta me voisin viedä... Elää alaa katsomaan, no vittu. Ei. Hei, metsi ei kato. Oikeesti se kestää varttitunti, kun sä alat sitä puljaamaan ja sitten sulla on niin pieni se lastiruuma. Oota, että saat edes Cobra 3, niin voit alkaa sitten, siihen saa vähän enemmän tavaraa kyytiin. Hei! I am ready, are you ready? Minähän olen ready. I was born ready. No mä otan täältä kuule kohteeksi sitten Eravaten ja sieltä olen Wingman Logissa jo. Joo, hyvä. Onks se edes ilmassa vielä? Eikö me olen täältä lähdössä? Me otan sinua aina, että sä pääset ilmaan. Mitä vittua? Tökiksei minua sillä alukseen asti? Mitä vittua?
hittoa tässä tapahtuu? Oliko sulla kaasua vähän päällä? Nyt me on ulkona. Mitä tarkoitat sillä, että kaasua on päällä? Niin, kun tökit siellä ite omalla aluksella tökit seiniä ja tökiksiä minua. Nyt olen pihalla. Oleks pihalla? Olen. No me otan kohteen tästä eraavateen, niin hypäthän sinne. Onks valmis hyppäämään? No olenkohan me vain löyä jonkun eraavateen täältä. Eikö etit minut? Sullahan oli Wingman-lokki. No on. Me hyppää. Tepäsi. Hyppy, koikkaloikka. Eikö homppupomppu koikkaloikkanen, niinhän se olikin. Niin, mutta tässä on semmonen homma, että minun pitää ottaa eraavatteen päin kurssi sitten, kun siihen hyppää. Niin pitää. Mutta eikö nyt pitäisi tulla sulle sinne lokkiin näkyviin, että mihin minä olen? Joo. Mutta kun se voi olla sulla se suunta voi olla ihan toiseen suuntaan. Niin voi olla. Te hyppäsit ilmeisesti suoraan sitä lentokonetta tai lentokenttää. No vituustako mie tiedän. Aina nyt vaan seiskaa ja etit minut sieltä, etit sen wakein sieltä. Se on mulla tähtäimessä se wake. No niin, lennät vaan täysillä siihen wakeen, kato ei se ole meille mikään. Ja Ackermanille vittu humehia. Otamme rahaa pois. Ackermani on muuten pyöriäistelakka. Eravate on tuolla päin onneksi. Se kato sitten kun sä olet siinä minun wakein kohdalla, niin se näyttää siinä keinohorisontissa, että mihin päin pitää olla kääntymässä. Ei sitä tarvitse niinku sen kummemmin etsiä ja metästä. Ei tehdä kato asioista vaikeaa. Keinohorisontissa se näyttää sen sinun wake paikka. Niin, paitsi sen jälkeen kun sulla alkaa se jumppi, niin sen jälkeen se huutaa sulle, jos et ole oikeaan suuntaan menossa, niin se huutaa sulle, että align with mummo. Niin silloin sen pitäisi näyttää se... Ei näytä. Kun asensin ristikon kohteeseen, mihin piti asentaa se, niin aivan helvetin paljon. Se meni niinku suhteessa siihen sinun jälkeen. Mutta se ei oo mikään. Olen siihen tottunut jo. Aina sinun jäljillä saa olla. Hei, ite kämmensit. Vittu! Missä saatanassa nyt pitää vettää vauhdit pois, että näkee missä päin se nyt on taas se. Shakkoja. No siellähän se on ehkä. Täällähän me olen just droppaamassa ja kun minä tästä droppaan... Mihin me oltiin menossa? Ackerman Marketille palauttaa humehia. Ackerman Marketti ei näy täällä. Kato siltä ykkönen ja tuolla navigation, niin kyllä siellä näkyy. Oh. Aha! Uoho! Herättikin minut näemään ihan sukkana täällä. Täällä on sitten taas joku skannailee meitä, niin mä yritän boostata itteni sisälle ennen kuin minut skannataan. En enää yhtään isoa sakkoa ota täältä. Ei, me pääsemme tuohon sisälle ja me ollaan sieltä taas hivuttelemaan sinua. Lähde saatana hivuttelee minua aina. Aina sinun pitää päästä hivuttelemaan. Ihme me törmään nuihin. Elää törmää. Eikä varsin minuun törmää, mie nimittäin hivuttele tässä nyt kun mie etin omaa laskeutumispaikkaa alustaa. Noniin, ja se on myöhäistä. Mikä? Laistakaapa paska. Sipscan detected. Sipscan be detected. 10 000 taas. No onneksi se 150 tonnia on meille tulossa hyllyä. Mutta tuo on hyvä tapa opetella laskeutuu nopeammin tuo salakuljetus. Vähän paniikissa. Paskat housussa. Aivan sama, kun koneet tulee alas, niin voi vaihtaa kalsarit. Kaupasta saa uusia. Se on kyllä totta. Docking successful.
Engines disengaged. Mä on Ackermanilla. Ei se ollutkaan 230 tonnia, mitä siitä sai. No, ehkä siinä ei kuitenkaan niinku tappiolle jääty. No. Onhan se sekin jotakin. Jakabukaissa olisi Schmüglersejä tapettavana 5 kappaletta. Ja Jakabukaissa olisi tapettava... piraatteja 6 kappaletta Jakabukaissa, häh? Joo. Me otan sen Kuulostaa tehtävän hyvältä. Safe Trading Routes. Routes. 42, se on tuolla. Arvaa mitä? Jos saat tuon Safe Trading Routesin, niin ne menee päällekkäin sen meidän toisen Jakabugai-tehtävän kanssa. Okei. Tarkoittaa sitä, että saahan 2 yhden hinnalla. Mulla vähän häiritsee tässä, kun tässä ei oo semmoista pulssiajoa. Mahdollista eteenpäin tässä laskeutumisvaiheessa. Miten niin ei oo? On, mutta niille pitää mäpätä vaan näppäimet. Okei. Minä en itse käytä niitä, koska ne on lapsille. Okei. Lapsille ja lapsenmielisille. Kyllä. Lähetään Jakabukai poka tappaa ihmistä ja mummoa ja... Niin mitä täällä piti ottaa? Siellä oli semmonen Jakabugaissa oleva piraattien tappotehtävä. Safe Trade Routes, Eravate Live Service. Mulla ei ole semmoista. Looking for prudent cargo transport to Potriti. Ai. Joo, Mitä? ei mulla ole semmoista. Potritiin Hartsfieldiin pitää salakuljettaa orjia. Ei me vittu lähetä mitään orjaa myymään. Se olisi Joo. kyllä medium 100 tonnia. Ei. Joo, kyllä. Potriti. Niin. Onks se tosissaan? No, No otetaan. Mikä minä olen määräämään mitä siellä lastiruunassa. Ajattele, meidät tullaan tuomitsemaan tulevaisuudessa kyberavaruudessa näistä meidän valinnoista, mitä me ollaan täällä tehty ihmiskuntaa. aivan, mutta siitä saa 100 000 avaruusdollaria.
Niin, eikö sulla ei ollut toista tehtävää Eravateen? Tältä saa Safe Trade Roadsi. Niin. Eikö se ole Eravate ja... On. Eikö Jakabukai, anteeksi? Joo, on. Piraatteja 4 pitää tappaa. No niin. Ota hetki, täällä on vaikka kuinka vitusti Eravate juttuja. Eikö Jakabukai? Ei se ollut Eravate, eikö Jakabukai? Boswell-platformille pitäis kans viedä jotakin. Ei me lähetä takas. Hintakin on vain 3 tonnia. Kiniin. Me ollaan nyt menossa seuraavaksi tappamaan piraatteja Jakabukaihin. Joo, me katon täältä, että onko mulla jotakin muuta Jakabukaihin. Ei tänne näytää löytyvän muuta. Mori Vision Outpost Econirissä. Mikähän tämä on? Oi vittu, tästä sais tupakkaa 1. Niin tästä sais mediumia ja 51. Minne se pitää viiä? Econiriin. Starportti mikä? Morei Vision. Käy. Otetaanko? Otetaan, mulla siinä piti viedä 2 tupakkaa ja sitä saa 72 tonnia. Okei. Me voisin viedä sinne lisää tupakkaa ja myyä Black Marketilla. Niin voisit. Mutta en meitä alkaa nyt tehostella. No. Kyllä täältä sais tupakkia. Ostetaanko tupakkaa? No en me osta. Osta se jos haluat. Oliko täällä Me kävin just katsomassa. On täällä Me kävin tupakkaa. katsomassa siinä toivosta, mä olisin voinut sanoa sulle, että osta vaan, mutta ei täällä myyä. Minäpä osta. Minä ostan 2 näitä. Tissää. Mulla on niinkö nyt niitä 3. Ja sitten exittiä ja exittiä. Joko lähetä? Joo. Jakabukain piraatit, here I come. Missä se nyt on se? Mihin olette menossa? Jakabukai. Vittu se on kaukana, emme edes pääse sinne. Pääset. Landing gear retracted. Missä siellä? Ei missään. Me mennään kellumaan siihen tähän ympärille ja tapetaan kaikki piraatit. Ai me ollaan menossa tappelleen sinne? Niin. Vittu! Jätkä laittoi minut justiinsa semmoseksi tiiliskiveksi. Miten niin? Ai minä laitoin. Minäkö? Oliko Sinun minä laitoin? Sinun anus! Katoppa vaan, niin saat sitä tupakista vielä tappiota. Luultavasti näin. Oh fuck! Meikä leijuu täällä jo. Joo, meitsi jos täällä jo valmiina vaatteet ja valmiiksi alasti. No niin, ihanaa. Tätä olen aina halunnut. Joko hypätään? No. Mä luulen, että minun pitäisi ensin olla asemalta ulkona. No niin, missä se mies oikein puuhaa? Jossakin aliavaruudessa. Paitsi että nyt painan J niinkö jymp-nappia. Vittu, ja me en näe se tuolla, se on miljardin kilometrin päässä. No pariin. 9 kilometrin päässä, se on aika kaukana miljardista. Boy! Jätkä miljardin kilometrin päässä. 4, 3, 2, 1, Onko se hyppäsi? Joo. Miksi et hypännyt jo? Mitä sä teet? Miksi et sä hyppää? Minun pitää katsoa suuntimatonta. Suuntima Ultimate. Leveä, heti tässä kaasun pois päältä. Muistatko semmosen tietokonepelin kuin Ultima Underworld? Muistan. Vittu, että se oli ihmeellinen peli. Hyvä peli, oli kauheat Oli. huonot grafiikat tänä päivänä olisi, mutta silloin oli kuule kovaa kovin Niin oli. ikinä. Arvaa mitä? Täällä olisi ensimmäinen targetti. Haavissa niinkö? Oota, Niin. kun me pääsen huudeille. Eihän me voi vielä ketään ampua, kun me ei ole Ja se, hei, se on vielä transporttityyppiä 6. Kuutostyypin transvesti. Niin, nyt sä pääsit linjoille. Nappaa se alas.
Vittu, tervetuloa Jakabukaihin! Miksi minä en ole sinun perässä? Miksi minä en... Koska et ole painanut seiskaa ja etsinyt minua. Minä olen painanut seiskaan. No niinpä näkyy. Tänään Sadir Sekavan. Eikös minun pitäisi tästä tipahtaa sinne aliavaruuteen heti kun siihen tipahdat? No periaatteessa jos on tarpeeksi lähellä. Mutta me en ole vielä... Teoria. Niin. Mutta mä ei ole vielä mä ei ole tässä vielä saanut nyt vasta aloin sitä repimään tukaasta, että älä menee. Tule takaa. Tää jossakin onnistuuko tipahtaminen. Tää johonkin vaiheessa, kun sulla on tarpeeksi hynkkyä ja vaihat alusta, niin pitää sulle sitten vähän reenauttaa ja opettaa tätä avaruudesta nykimistä. Joo, se on siihen tarvii sen frameshift driven. Tipahikko? En tipahtanut vielä, mutta olen kyllä siinä aavissa tuossa. Miksi me en tipaha jo? Nyt tipahin. Joo. Ota sitten nollalla tuo minun kohe. En saa sitä nollalla valittua. Aha, no paina sitten vaikka G-llä tai G-llä taputtele pari kertaa, niin saat sen. No niin. Minä aloitan. Onko se tarpeeksi lähellä? I believe so. Otan powerplantin kohteeksi ja nyt alkaa rallatus. Ja koneet tykillä nurin. Ei, jätän tuon sulle, että siellä saat sen. Noin. Että saat varmasti ne. Hei, katoppa nyt tässä vaiheessa ennen kuin painetaan tuonne Hyperspace, Super Turbo Spaceen, niin katoppa sieltä Optionsista, että sulla on varmasti se nollaan on mäpätty se Wingman Target. Joo, eski. Options, Controls. Ja sitten sieltä löytyy kuule sieltä alhaalta, niin sieltä löytyy kuule semmosesta kuin targeting kohta. Flight throttle. Targeting. Ja täällä on nolla. Select Wingman's target on nolla. Ja se ei silti tosta nollasta tee sitä. Hei, klikkaappa sitä ja paina sitä nollaa uudestaan. Hei, jätkä ei oo yhtään niin tyhmä kuin miltä näytät. Niinpä. Vittu se nyt vei jostakin muualta jotakin pois, tosta ylempää. Ei se haittaa, mutta kokeillaan tätä nyt. Tätä kokeillaan. Apply. Päkkiä ja resumea. Ja pyssyt piiloon ja jumppia. Meillä on jo täällä hyppäämässä. Et oo hyppäämässä vielä. Onko nyt? Todista. Nyt olet. Tunnusta, todista. 4, 3, 2, 1. Enää 5 piraattia tappaa. Kyllä Jakabukai on ollut meille hyvä. On, se on meille... Vauhi pois. Aletaan skannailee. Jaha, siellä olisi ensimmäinen, siellä olisi Varik Tenek-niminen Eagle. Katoppa, saaks nyt nollalla sen kohteeksi? Hei, saanko ensin tulla sinne Ette saa. Supercruiseen? Ei se ollutkaan meidän kohe tuo Varik Tenek. Mutta se voit nollalla edelleen kokeilla. Saatana, kylmän väreet tuli. Nyt on paljon kohteita. Aika saatanasti kohteita. Sieltä vaan kuule, nyt katsotaan ensimmäinen piraatti. Ja toivottavasti se on semmonen piraatti, että sillä on hulluna kavereita. Wanted. Minun mikä? kohe on Type 7 TSC Twitchikö? Niin. No niin. Mitä me tehdään? Mie lähden sille perään. Mie lähden sille perään. Ei se oo kaukana, se on lähellä. Niin joo, kun jätkän pitää, joo. Anteeksi. Minä en ymmärrä, koska olen vajamielinen. Hei, se yrittää tuo Eagle yrittää mulle perään. Meillä on vissiin eri kohteet. No meillä vissiin on. No ei se mitään. Me kokeillaan ottaa sen sinun kohteen. Hei, joo, ota minun kohe. Saamatta sitä. No minä revin se alas kumminkin. Sillä on 3 kaverista. Sillä on 2 kaveria.
Meille tulee aika hirmuinen fighti tai Eikä tuu, ne on pikkualuksia. Ei. Hei, se yrittää muuten repiä minua alas näköjään. Pyörii minun ympärillä siihen malliin, että se yrittää repiä minua alas. Hetkinen, se ei ollut muuten varmaan Vittu jätkä vilahtelee täällä. Joo. Se ei ollutkaan varmaan meidän molempien kohde. Niin eipä otetakaan sitä, haetaan seuraava. Miten tämä Captain Hector? Onko Liini. Niin, minä katsoin just, että lukkeeko sulla targetti siinä. Mission targetti. Captain Hector, mission target. Sulla on nyt kohteena Jason Blackford tämän mukaan. Hetkinen, No, ne häviis. Nyt. Nyt ne häviis. No täällä on joku Eagle, Alex Chirichchi, Mostly Harmless. Ja kimppuun. Missä vitussa se on? Me en löyä sitä. Se on sulla kohteena. Tuossa. Niin joo. Joka meillä ampuu sitä. Emme Et pysty Sinun pitää mennä ensin tiputtaa se niihin. Joo, revin se tulee meitä kohti, aloita kääntymään jo. Loivasti. Nyt me otan se alas. No eaglet on, vaikka se onkin, eikö se on Mostly Harmless, ne on ihan höpö-eagleitä. Höpökotkia. On meidän Wingman logissa vielä. Etköhän se oo. En ollu! Etkö? Hirveellä munkilla. Justi saihin laittaa Wingman login päälle. Pääsitkö hyppäämään? En oo tullut vielä. Scan detected. Under attack. Meillä on sitä täällä vähän Naapa nähdä onnistuuko tämä, tuliko liian myöhässä Wingman logki. Toivottavasti tämä ei oo niin satana ihmeellinen, että tuli. Target shields offline. Ethän se vielä alkanut hiastelemaan. Ei. Itse asiassa aloin kiihyttelemään. Nyt on niin range. No niin. Ja nyt pitäis pystyä nollalla ottaa. Ei pysty. Eikö? Vittu ihme. Tämä pukittaa tämä rotta. Target shields online. Target Vittu me ei saa shields teitä. offline. No meipä lennän sinne sinua nyt. kohti niin. Se on osuutta. Sä oot kuollut jo käytännössä. Niin Target näytti jo. destroyed. Ei muuta kuin pyssy piiloon. Mie en tiedä, tarviiko sinun painaa J:tä, kun seuraat kato vaan perässä. Okei. 4, 3, Ei minun tarvitse tehdä. engage. Tämä on vähän vittumainen, kun tämä ei niinku millään tavalla kerro, että No kertohan se tuossa ylhäällä. Ei vaan tarkoita sitä, että jos painat sinäkin esimerkiksi J:tä, niin se Wingman Lock canceloituu. Se ei missään kerro, että hei, me muuten canceloin sen. Joo. Hei, täällä nyt on taas paljon. Täällä on Jallu. Master Jallu! Mutta ei se kyllä me Hei, Master Jallu, sillä on 8 kaveria. Mä olen huudeilla nyt. Ei mennä Jallun kimppuun, Jallulla oli kavereita. Oliko liian monta? No, se 8 piraatin tommonen ryhmä. Tietenkin, jos meistä tuntuu, että me pärjätään, niin Mulla ainakin vähän tuntuu, että pärjät. 8 piraatille. Niin. Mitä jos on Mark Sharpless? Danger Wanted. Piraate. Sillä on, kato niitä kavereita just siinä
Se on, tuo in wing 8/8 tarkoittaa sitä, että sillä on 7 kaveria. Ja kun se yhden kimppuun käyt, niin kaikki käy sinun kimppuun. Toisaan se kyllä aika mestarillista, jos sais tapettua. Oishan se tietenkin. Voidaan me mennä, jos ei haluat yrittää, niin voidaan me Ei mennä. vittu. On mulla sen verran rahaa, että me saan, jos me kuolen, niin... Hei, joku yrittää repiä minut alas. Me luovutan. Me annan sen repiä minut alas. Ja meitä on Tipuiksi. range sen vaan. Hyvä. Ja tämähän sattuu olemaan just piraatti. Kiitos. Power plant Me capacity vähän luulee, että exceeded. ihan normi tyypit iskiskään. Ei. Sillä ei oo edes suojia. Ja se on mitä vittua? Mä olen jätkässä kiinni, en minä sinua halua ampua. Juoras. No vittu. Se ei oo sulla kohteena nyt. No Nyt ei on ookaan, taas. jostakin kumman syystä se aina välillä häviää kohta. Ah! You can... Frameshift charged. Ei se karkaa! Ei! Et vittu karkaa. Niinhän mie sanoin. Karkasko se? Ei. Target destroyed. Se yritti. Niin. Joko hypätään? Joo, totta. Sulla on vielä asseet esillä. Aivan. Frameshift drive charging. 3 enää tarvitsee piraatteja tappaa. Se olisi kyllä melkoinen haaste semmonen 8 piraatin pylväs. Engage. Parvi. Meillä on taas vauhit pois ja alan vähän katteleen täällä. Ui nyt! Tuli pari kaveria taas tähän ympärille. Kohde Viperin nimeltänsä Narvir. Me otan se alas. Emme otakaan, kun se kääntyy meitä kohti. Ootko pelissä? Oh. Tulee sinua kohti, mie repasin tästä alas. Tais mennä ohi jo. Joo, ja sekin meni tonne. Joo. Me ei tuu perässä. Ota vielä uuden. Joo. Palautetaan, kato vähän järjestystä maailmaa, kun ollaan ite oltu esim. Salamurhaajia, niin... Redemption. Joo. Sulla oli ihan navlokki päällä. No. Scan detected. Power plant Mie palaan capacity exceeded. vähän ammuskelemaan jo. Under attack. Tämäkö koteita? Joo, kyllä. No ilmeisesti jo ilman suojaa. On, ja se on 70% sen henkestään revitty jo pois. Et vittu lähde mihinkään! 4%, haluatko tapon siitä? Anna mennä vaan. Te yrittää tekee hirveitä väestöliikkeitä. Ei tee enää. Onko se hengillä? No, räjähtelee tuossa just. Näin. Target destroyed. Miten tuo toinen mikä tuossa on? Käypä katsomassa, se vilkkuu, niin se on kauempana. Meidän pitää lentää sitä kohti, eli kartasta, tutkasta haet sen silleen, että se on Me suoraan... löysin jo. Joo. Wanted mission target. Me tapetaan se. Ja kun me ollaan paukkulla. Joo, anna mennä vaan. Target shields offline. Frameshift charge detected. Yrittää paeta. Saa sitä yrittää. Tuota vaan. Under attack. Joo. Aika lähellä jätkää räjähti. Joo. No se ei ole
mikään. Ei se ole mikään, kato, tehdään väistöliikkeitä. Sinun lähellä on 2 muutakin. Eikö ne ole harmaita? Harmaat laatikot, niin ne on jotakin, ne on niinku tavaraa. Okei, on siellä... Vittu, mitä vittua? Nuo pystyis nyt skuuppaamaan. Nuo tavarat tuosta. Räjähteitä. Laittomia, mutta tommoset laittomat tavarat, niin ne pitää myyä sitten mustassa pörssissä. Okei, mie hyppään. Frameshift drive charging. Tässä näkyy. 4, 3, Miksi me en näe sinua? 1, engage. Mä oon vitun kaukana sinne. Tuossa on se. Hei, se syy muuten viimeksi siihen, miksi mie menin taaksepäin niin nopeasti, oli se, että se olit supercruisessa ja me olin tipahtanut jo normiavaruuteen. Jaa. Tuossa tutkassa, mulla kävi äsken samalla lailla. Mutta sehän häviää tutkassa silloin. Ei hävinnyt nyt. Hei, meillä olisi täällä mission target. Minun pitäisi varmaan päässä jätkän tykö ensin. No, mie lähden lenteleen tuohon niin, kun me tultiin vähän eri kohtaan. Mä olen vielä täällä edellisessä paikassa. Mulla on kestänyt vähän aikaa löytää sinun jälääkin. Aha. Niin sä et hypännyt vielä? Ei, mutta minä hyppään nyt. Okei. 3, 2. Okei. Engage mundaa! No niin, se onkin minun selän takana. Joo, niin tuolla on kato Fredrik Engman, niin käydään se syömässä tuosta. Käy. Mistä heijattaa? Menikö ohi? Fredrik Engman pakeni paikalta, raukka paska. Okei. Ei painu sittenkään. En näe sinua. Mitä vittua? Tuossa se oli. No niin, 180 jalkaa. 300 valoa jalkaa. Joo, no kato, me ajelen täällä täpöillä. No niin. Fredrikkiä kiinni. Taassa 50. Näköjään vähän aikaisemmin alkoi. Meillä on sitä repimään jo alas. Joo. Jakapukai. Se on muuten ekspertti sitten. Okei. Fredrik Engman. You're gonna be lunch. Okei. Countdown capacity exceeded. Ja ei muuta kuin se on näköjään kohteena sulle jo, niin ei muuta kuin tulet ja auki ja suojat on pois. Onko saanut jo osuman siihen? En oo. Nyt on. Onko varma? Oo. Under attack. Wow, Target nice destroyed. hit. Jätkä pystyis taas kuppaamaan sieltä tavaraa. En Se on mie... scooperi. Niin, eihän mulla oo tosiaan skyypperiä. Mutta just tämä on sitä piraatismia sitten, että tämmösiä jahdataan. Ensin skannataan mitä tuolla on ruumassa. Ei niitä skannata, jos me tappotehtäviä otetaan. Niin ei, mutta jos otettais piraattitehtäviä. Ei vittu. No siellä en sit ohi tosta, mie hyppää. Frameshift drive charging. 4, 3, 2, 1, engage. Uittu täysiä potkii seinää, mä otan vauhit pois. Katsotaanpa mikä meillä oli täällä. 3/6 on piraatit vasta. Eikö me olla tapettu aivan raivona täällä jo porukkaa? En me tiedä, mutta katoppa kuinka paljon tuolla on planeettoja. Oh. Hei! Vulture. Katsotaanpas mitä se on syönyt. Kannattaa. Mulla on vauhit pois, niin Ai sulla on valmiit pois, minäkin otan sen. No, täällä on Joe Hill niminen noviisi Vulture. Ei ole
Ei ole kohde. Ei, tuossa on weak source signal. Ei me niitä tässä vaiheessa. Mitä? Save disk engage ready. Revitäänkö sinua ulos? Ei. Siihen valkkasit sen weak source signaalin kohteeksi ja okei, se on tarpeeksi lähellä. Hei, niin täällä olisi Bodacious the Greater. Kimppuun! Bodacious. Ja se on sitä paitsi Sidewinder, se on vielä se pienin alus, se sinun edellinen alus mikä sulla oli, niin se lentelee semmosella. Ihan hirveän räppänä. Siltä saadaan suojat pois, niin siitä ei ole vastusta laisinkaan. Hei! Se droppas. Se droppas? Mitä? Se tipahti, me emme näe sitä enää. Yritän etsiä seuraavaa kohdetta meille täältä. Sepä tee. Me tulen aivan tulee vain peesissä tapoilla perässä. No perkele! Ja Federal Agent, se ei varmaan oo. Kannattaa nyt kumminkin. Me käänny pikkusen tässä tonne oikealle päin. Following. Hei, täältä jostakin löytyi kohe selän takana. Täällä on Bodacious. Meikäläinen tulee aika samoilla hapoilla tässä. Nyt me ollaan vetämään sitä kohta alas. Ollaan ihan pöissä. Kohta lähtee piraatista henki! Nyt lähtee piraatista henki. Wow, mitä vittua nyt tapahtuu? No lensit täpöillä ohi, kun tämä kato vähän hiastaa tässä vissiin, kun katsotaan tämä interdictioni ottaa sitä, että se vissiin meni vaan täpöillä ohi. Ei mitään vittua. Onko jätkät tapahtunut aliavaa? On. Tässä on mitään järkeä. No. Meikäläinen menetti sinut nytte. Mennään sinun lämpöjäljen ja sitten me näen sinut. No lennä siihen lämpöjälkihässäkään, siinä ei oo sitä ei ole. Tämä on niinku tosi ihmeellinen tilanne nyt. Me näen siinä sen niinku 3 kolmiota. Joo. No, mie tapaan tämän sitten, mie tuun pois. Miksi me ei pääse tuohon? Mie sanoin, että mie tapaan toi ja mie tuun pois. Siis tänne kannata enää yrittää tulla. Se on tapettu jo. Näköjään ei kestä lentää täpöillä silloin kun toinen alkaa kaappailee, niin... Joo, pitäis olla vähän matkaa, että... 2, 1, engage. No mä olen nyt täällä. Ota vauhit pois, kato nablokki. Mela skannailee. Joo. Got back. What the fuck was that? Tuli helvetisti aluksia pölähti siihen. No niin, näytti pölähtävä. Täällä on aivan törkeästi noita lämpöjälkiä. Concorde rajana! Perään kimppuun, sillä on kavereita. Jos minä sinut löydän, sinä olet siellä meressä, sinisenä Löysitkö? täplänä. En ole vielä löytänyt, mutta hetken päästä
Ehkä. Hei, paina 7 ja ala tähtäilee minua. There you are, you motherfucker. No niin, Mervi alas tuon. Minusta ei jäänyt lämpöä jälkeä. Ei jäänyt mihin lennä. En ole vielä tipahtanut. Yritäpä. Nyt olen tipahtanut. Joo. Ei jäänyt fake jälki. No katoppa sen navlokkus. Että se on sulla varmasti. Vittu ja nyt se on. Mutta nyt me näen sinut. Joo. Mitä vittua? Onhan se navlokki päällä. Nyt se on. No niin, tulepas nopeasti tänne. Täällä alkaa olla kohta jo murhajaiset. Mä yritän näitä napsia sillä lailla, että näistä ei kukaan kuolisi ennen kuin tuut paikalle. That's too late, you motherfucker, you motherfucker. Miksi se slowdowni? Siinä on joku planeetta tai joku muu lähellä. Mä pystyin tekemään slowdown. Target shields offline. Nyt tämä ei vittu kyllä pelitä taaskaan just niinku. No niin, ehkä se just pelitti. Wow, 3 kohetta. Joo. Target shields Tapaa joku offline. niistä. Ihan sama kenet. Under attack. Me olen 2 niistä jo pikkusen hivuutellut ja ne pitäis olla vähän niinku heikompana jo. Target shields offline. Oh, mulla on vähän liikaa vauhtia. Target shields online. Target shields offline. Target shields online. Target shields offline. Onko se tuohon osunut tuohon Target Kondoriin jo? shields online. Tuohon joka sulla on kohteena. Oh, Oot. oh. Otanko me seuraava? Ota. Frameshift charge detected. Hei, tämä yksi yrittää karata, jota se tässä just Target äsken shields ammui. offline. Kuoli. Seuraava. Frameshift charge detected. Missä sä näet, että se kuoli? Se meni nollaan sen prosentit, niin. Target shields online. Elikkä sen kato tuo ikoni alla. Tuo yrittää karkuun, se pääsikin karkuun. Niin sen ikonin alla prosentit, se on se rungon kesto. Kun ne menee Okei. nollaan, niin se kuolee. Riippumatta mistään. Joo. Sitten mennään vesiin junkilaan taas. Joo, mulla on tämä on tehtynä nyt tämä Ootapa, mikäs se minun tilanne sitten tässä on? Minä otan vauhit ekaksi pois. Mulla olisi täällä smugglersia ja pari kappaletta vielä tappaa salakuljetioita. Mulla on Eliminate Pirates ja Help Gang Take Off Their Rivals updated. Okei, eli ne on valmiina sitten. Flip Tobacco Past Officials to Econor. No, hypätään tonne supercruiseen ja vauhit pois. Frameshift drive charging. Supercruiseen ja vauhit pois. Okei. 2, 1, engage. Mulla on täällä mission target, wanted mission target. Mulla on nimittäin yksi bonustehtävä, mitä sulla ei vissiin ollut. Joko se olet täällä? Joo, Mie revin tuo alas. joo. Jos me 2 tuommoista wantedia saatais tästä vielä hengiltä, niin me saisin sen minun 3. salatehtävän tehtyä. Mutta... Onkos me nytten Onko navlokki? Eikö wingman lokki? On. Joo, tämä on wanted, eli tästä saahan kuitenkin hynkyt pois, kun tämä tapetaan.
Ai niin, ja ennen kuin lähdetään täältä, niin pitääkö olla jollakin avaruusasemalla palauttamassa päänahan? Tätä lahtailee täällä jo. Target shields offline. Ei oo vielä osumaa. Nyt on. Noniin. Kuottelee miinoja. Jaa. Under attack. No miinoja nuo. Niitä mie luulen, että nuo on miinoja, mitä se tuottaa. Ne näkyy tutkassa samanlaisena kuin mikä tahansa karko. Tämä on astetta sitkeämpi tämä. Joo, siinä oli siirrit takas päällä. Niinkö? Sä sanot, nyt ne on offline. Ai jaa, mulla ei näkynyt offlinena, mulla näkyy koko ajan, että shieldejä ei oo. Ai jaa. Nyt se on destroyed. No, ei mitään muuta kuin asepiilo ja junuppia. Frameshift drive charging. Joo, tällä saa tällä piraattien louhimisella, niin 3, tällä saa rahaa. 1, engage. Me hyppäsin tänne jotain vauhittaa pois ja me yritän skannata vielä yhden tommosen inhottavan piraattimiehen. Joo. Ja me olen täällä. Joo. Sean Sherry Competent. Ja siellä on piraatti. Mie lähden perään, mie syön sen ja repin sen jo alas. Joo. Tai olen repimässä siis juurikin. No Type 6 on kyllä, ne on helppo. Ja kato rahtialuksia, niin niissä ei niinku ihan hirveästi oo. Me kato, että mulle vielä on wingmani. Joo. Winglocki. Joko selviäisi jotenkin, että millä se winglock tai niinku wingmanlocki, millä se lähtee pois? Mitkä on pelisäännöt? Minusta se on itse asiassa ihan hyvä, että on joku semmonen juttu, johon ei välttämättä edes oo pelisääntöä. Target shields En offline. tiedä. Mä poraan. Enää uskalla paljon porata ennen kuin sä oot osunut siihen. Osuttu. Target destroyed. Sehän meni kivasti. Jätkä kyllä ei vissiinkö 2 kertaa laamassa, siinä se on painaa. Kyllä me tää kerkesin louhia jo jonkun aikaa. Eikä muuta kuin pyssypiiloja ja jumppia. Mennään käymään mennään tuossa Cerebro Stationilla käymään hommaamassa vähän bensaa, juomassa kupit kahvia ja... Joo, se on vähän niinku pistolit ilmaan ja... Pistolit... joo, pistolit paljaksi ja pimppiä. Se on näköjään tuo Cerebro Station on ihan tässä vieressä. Throttle up to engage. And I'm engaging. Joo, mikäs oli se paikka? Cerebro Station. Ja ei taaskaan pysty ottamaan tuolta. Ota ykkönen sieltä. Kun se järjestää se ykkösen navigointi, niin se järjestää sen mukaan ne, että mitkä joo, on sinua lähinnä. Ja kapukai.
Wow, mehän olemme aika vauhdilla tulossa sinne. Joo, se on tässä aika lähellä. No, tulipahan vähän tehtyä. Eikö me tuonne Cerebrolle oltu... Pitänyt mennä aika vauhdilla, oliko tämä semmonen paikka? Mulla on vieläkin illisit karko täällä. Niin on, kato, kun me ollaan otettu lisää. Oletteko me tänne tuomassa niitä? Ei. Jo, tänne me ollaan vaan puottamassa piraattien päänahat. Okei. Niinhän se olikin. Niinhän se män. Ja Amadroppi. Sitten ette skannaa saakeli, niin täysillä tuttua. Docking request granted. Mulla on semmonen tyyli, kun me näihin laskeun niin itse henkilökohtaisesti, että me niinkö lennän kohti suoraan tuohon suuaukon eteen jonkun kilometrin 500 metrin päässä. Ja sitten siitä ollaan oikaiseen. Ilman landing gearia. Niin, ilman landing gearia. Me laitetaan landing gearit vasta sisällä päälle. Eli kun me pääsen luukusta sisälle, niin me yleensä laitan siinä vaiheessa landing gearit päälle. Because that's the way I roll, bitches! Missä on minun laskeutumisalusta? Ei näy. Sano, että 41, mutta ei numeroa näy. Vitun rotaat. Jätkät yrittää pimittää meikäläisen laskeutumisalustaa. No nyt löytyy. Kato se skannaus, niin se loppuu jostakin syystä tuohon luukulle aina. Älä vittu! Lähet taaksepäin! Eteenpäin! Vittu, mä olisin päässyt siihen. Voi vitu homo. Docking successful. Engines disengaged. Lokki successful. Älä saatana sinne käänny. En yes. Mihinkään, me oli jo... Eivät ehtineet kannata. Alkoiko skannaus jo? Ei. Hei, arvaa mitä? No. Potritissa olisi taas 5 piraattia. Jaha. Ja, mutta mietin saako sieltä, kun tämä on competent ja allied vaatimuksena. En tiedä. Oliko sulla Kremaninissa jotakin? Ei kai. Ei sitten mitään. Onko mulla nyt tällä kohtaa se laskeutuminen vai jollakin toisella kohtaa? Kinissä olisi piraatteja. 4 kappaletta, 72 tonnia sais. Mitä olisit mieltä semmosesta? Oota, minä olen laskeutumassa, minä en oo mitään mieltä ennen kuin... No, minä käyn sitten hakea jäätelön sillä välin, pikku hetki. Okei. Takapukai! Joko sä olet nyt laskeutunut? Vielä tässä on pari metriä. Joo. Yritetäänkö täällä niinku vihjailla, että meikäläisellä on tämmönen niinku laskeutumis ADHD? En minä sitä tiedä, mutta mulla ei oo. Kinissä piraatteja saa taas tappaa. Me ollaan aika hyviä tappaa niitä, varsinkin jätkä, me itse pääsee. Me ollaan, joo, on tuosta kuule tuosta sinun
Viperista, niin siinä on aika niinku, Jäyhevä. kunnioitusta herättävä tulivoima. Joo, vittu. Täällä ei oo mitään palautettavaa mulla. Ei ookaan, mutta otapa uusia tehtäviä. Kontaktin alta sulla löytyy sitten piraattien päänahkoja. Redeem all bounty vouchers. Joo, paljonko? 74 tonnia. Niin. Mutta nyt on vissiin puhas maine tämän jälkeen vai? Eikö tämä oli niitä tappoja vissiin? Niin. Totta kai. No niin, katsotaanpa nyt. Pitikö minun myyä tänne jotakin? Ei kai. Pitihän minun myyä tupakkaa. Eikö se tupakka piti myös sinne salakuljetuspaikkaan, missä me ei ole vielä käyty? Aivan. Otapa nyt. Commodities, eikö vittu, bulletin boardi. Sieltä bulletin boardilla pitäisi löytyä semmonen kuin Proactive Combat Missions Available. On. Ota Accepted. se. Kiniin 4 piraattia, ei kookki. En edes lukenut. Combat contracts for Kini. Otanko me tämänkin? Katsotaanpa. People's Jakapul Liberals Kinissä, Bounty Hunters ja Ota. yksi. Vittu. Tästä tämä johtuu, että tämä ei oikein... Mitä vittua? Food needed in Jakapuka, ei me semmoista. Discrete hauliers required for LHS 3447, ei me mitään. Mercenary, Ois se 70 tonnia. onks se ottanut semmosen? En vielä, mutta voidaan me ottaa. Foods are prohibited. Yksi orja. Mediumia antaa Joo. mennä vittu. Niin käydään nyt tässä välissä. Ei tässä vissiin hirveästi ollut enää sulla. Eikö me tätä Space Ways aren't safe ways? Mikä? Space Ways aren't safe Ei. ways. Koska se on taas niitä, että sinun pitää varastaa consumer technologia joltakin. Okei. Niin. Tehdään niin, että mennään nyt viemään tupakin pois ensin. Okei, missäs ne olikaan? Meipä katoo. Jos muista tulkaat, kyllä melkoinen hihuli. Eikö ne ollut LTTTTT? Ei ne ollut. Muistin väärin ulkoa. Ne on varmaan kuule Potritissä sitten. Katsotaanpa tuosta. Sliptok Paakko. Ekonirissä. Niinkö? Morey Visionin Outpost. No niin, Ekonirissä sitten. Tiedätkö missä se on? Tiiä. Tiedänkö mie en? Onko sillä väliä? Ei. Ehkä. Se on... Paina M. Joo. No, yläpuolella, meidän yläpuolella. Tuolla vähän kauempana kaikista muusta. Ei vittu, eihän me pääse sinne. 10,2 light yearsia matkaa Ei sinne. riitä. No, sitten mennään Eravaten kautta sinne. Noniin, Eravate. Eravate hieraikaa. Siellä on meillä Ackermanille jotakin tavaraa. Vievä sinne Ackermanille tavaraa. Noniin. Meitsi on valmis, meitsi lähtee. Hyvästi, Noniin. Ollaanko kilpaa kumpi jo ennen? otetaan. Me painoin jo launchia. Onko se jo launchissa? On. Ei me sitten oteta kilpaa. Siis mie painoin launchia, eli minut nostettiin just Ship released. tähän. Ei me sitten, se on se. Sitä paitsi mä olen lähempänä tätä porttia, mie voin blokata tämän. Me ampuu sut. Landing gear retracted. Ammuppa, kokeilepa ampua. Ja varsinkin täällä aseman sisäpuolella, ammuppa. Ei sitä tapahdu mitään pahaa, enkä mie ammu sinua takaisin. Mie lupaan, että mie en ammu sinua takaisin. Me ulkona. Joko se olet ulkona? En. Ja meinasin tappaa 5 miljardia ihmistä tässä samalla. Ehkä vähän liian. Vittu! Et ala nyt hiiri vittuilee, saatana! Vittuilija hiiri.
Jaha, 3 vartin pelivaroitus. Mikä semmonen? Kello on varttia vaille 13, kun varttia vaille 11. Mä ajattelin, että jos puoli 12 lopettais. Joo. Joko sä ulkona? No, Joko hypätään? Saatana. Vittu. Helvetti. Saatana vittu saatana. Nyt ole. Eravate here I come. Joko hypään? Jo hypää. Frameshift drive charging. Sulla muuten pitäisi alkaa kohta olemaan puolisen milliä rahaa, niin voitais alkaa keskustelemaan siitä, että kannattaisiko sinun laittaa Cobra. 4, Joo. 3, 2, 1, engage. Ja Cobra saa samalla lailla aseistukset kuin tuohon mikä sulla nyt on, mutta siihen saa paremman moottorin. Sitten siihen saa enemmän niitä internal componentseja ja isomman lastiruuman. Joo, se iso lastiruuma itse asiassa. Joo. Niin minä vähän arvelinkin. Mutta se, että pystyykö sillä sitten ketterästi taistelemaan, en tiedä onko sillä edes merkitystä. Pystyy. Ei se ole yhtä ketterä kuin tuo, mutta on se riittävän ketterä. Joo. Mulla itse asiassa olisi semmonen Cobra olemassa itelläkin. Se on kyllä melkein täyteen kitattu, mutta Slowdown. Miksi mulla on nyt jo slowdowni? no kato, kun siinä on varmaan jotakin, siinä lentelet niitten noitten orbit-viivojen läpi, niin Joo. siinä on varmaan, kato, jotain planeettoja tai muita just siinä lähettyvillä tai musta aukko tai jotakin. Joo. Mutta ei se kauan kestä. Se slowdowni. Lennä läpi vaan, slowdownin läpi vaan. Se yksi huono puoli siinä on siinä Cobrassa verrattuna tuohon. Ne asseet on eri paikoissa. Niin sillä ei ihan yhtä hyvin kuin tuolla Viperilla, niin ei pysty kaikilla asseilla ampuu yhtä aikaa. Ja sitten ne, mitkä on sillä niinku tavallaan nokan alapuolella ne asseet, niin monesti nokkaa pitää pikkusen nostaa, että niillä voi ampua. Mutta ei se kuvittele ymmärtäväni mitä se puhut. No katoppa, se voit ajatella silleen, että ajattele itsesi vesinokkaeläimeksi. Niin sulla on kaksi paukkua, kaksi paikkaa mihin asseita tulee on nokan yläpuolella ja 2 on nokan alapuolella. Niin ne nokan yläpuolella olevat paikat, niillä voi ampua aika hyvin joka paikkaan, ne on aika lähellä. Mutta ne nokan alapuolella olevat paukut, ne on sen verran kaukana siitä tavallaan nokan kärjestä, että se nokka blokkaa osittain niitä kuteja. Niin sillä ei ihan yhtä hyvin ei pysty ampuun. Tuollahan pystyy ampuun melkein missä tahansa se vihollinen onkaan suhteessa siihen sinun näkökenttään. Niin siinä Cobrassa pitää vähän miettiä sitä ja joskus pitää nokkaa esimerkiksi nostaa vähän. Joo. Ei se ole mikään ylitsepääsemätön ongelma. Mitähän meillä täällä muuten oli? Niin Kiniinhän me oltiin menossa tappamaan piraatteja. Landing gear deployed. Niin se oli. Kyllä, kyllä. Docking successful. Katsotaanpa joko maine on palautunut Maine on alkanut palautua. Nyt ollaan niistä murhista. Nyt aletaan olla taas hyvissä kirjoissa. Nyt on taas helpompi hengittää. Hei, tänne oli ne piraattien tappotehtävät. Piti palauttaa. Vittu, ehtivät skannat. No, täältä tulee aika hyvin hynkkyä. Vittu nuo jokku lentää kyllä aika tyylikkäästi. 15 tonttua tuli turpaa. No, ei se mitään.
mennyt limaaseksi tämä saatana jakkara tässä. Ilmeisesti et puhu pelissä olevasta jakkarasta. En. Eikö siis vittu tahmeaksi hyvä sana valinta. Freudilainen lipsaus. Ups. Ups. Landing geari päälle. Pyörimissuunta samaksi. Kutonen tuossa. Älä lähe taaksepäin, saatana idiootti. Kyllä tuo pikkuhiljaa menee paremmin ja paremmin, mutta menee siinä silti liikaa aikaa. Just se suuaukolle lentäminen, se pitäisi niinku tehdä jotenkin fiksus. Pitäisi paljon kauempaa hakea se vauhti ja tulla sitten niinku... Jostakin kilometristä esimerkiksi, niin se alkaa olemaan jo aika helppo. Mutta se kun hetken aikaa lentelee ja pelaa, niin kyllä se siitä alkaa muotoutua. Ja sitten kun uskaltaa luottaa siihen, että shieldit kestää yhden osuman, eli sinun kestää ajella yhden kerran seinää, shieldit päällä. Muista tankata. Tankkaukset, reloadit on tehty, Okei. Vittu. Olisiko sulla täällä tämmönen kuin Light Cargo Deliveries to LTT 18486? Se on 13 tonnin arvoinen salakuljetustehtävä. Katsotaan. Mikä? Light Cargo Deliveries to LTT ei oo. No ei sitten mitään. Mulla on kyllä Eravate Networkin antama tehtävä. Minkälainen? A little work on the side. Ja mutta ne on taas, pääkallot on taas niitä, että pitää... Joku päähenkilö löytää. Niin, tai lastia tässä tapauksessa. Okei. Seeking special gift ja sitten a little work on the side toinen. Okei, eipä siinä. No niin, sitten mikäs oli? Meillä oli se seuraava, oli tuo Ekoniri. Ekoniriin justiinsa. Eipä nappasen siitä, kuule meille kohteet napattu. Exit Township. Päästään noista perkeleen sakkoansoista. Noilla salakuljetussysteemillä ne saa hyvin rahaa, mutta niillä saa kyllä sakkojakin kerättyä. No. Ei tämmöisellä vauhdilla. Sitten käännetään ympäri. Tai jätkä meni jo. Ei kato, tuossa minun eessä oli jonottamassa joku. No nyt se meni. Niin meni. Hyvin rauhallisesti ja hiljaa. Ja nyt me jään tähän tukkiin suuaukkoon. Siitä muuten tulee sakkoa. Ja kun tukkii tarpeeksi kauan suuaukkoa, niin siitä tulee tappua. Ai jaa. Oh my god. Tomg.
Jok nää oot pihalla. Joo. Jok mä hyppään. Mennä vaan. Frameshift drive charging. Joko se löysit Jo, Ekoniri? me on menossa sitä kohti tässä just täysinä. Täysi potkin seinään. Four, three, two, No ei vaan. Se on engage. paras siivutetun juuston jälkeen. Ja hyvät höyryt lähtee. Tämäkin on yllättävän lähellä tämä Morey Vision avaruusasema. Vain 108 light secondia. No olipa hyvällä etäisyydellä sitten. On kyllä vain on vain kyllä vain on. Kohta pääsee metsästämään piraatteja. Se on ehkä toistaiseksi tässä vaiheessa niinku mieluisinta touhua se piraattien metsästäminen. Ehkä niiden tai conflict zonien jälkeen. Ne conflict zonit on mukavia. Joo. Oi slowaria. Ja yli menit. Ja- Pilahusta kuuluu että pidididididididi. Joo. Aika mielenkiintoinen, ettei tullut sitä jälkeä. Kun en me hypännyt alas vielä, me ite slowailen tässä. Ai se slowailet. Niin kun me katon sen sillä lailla tuon vauhin, että sitten kun 15 sekuntia näyttää, että on matkaa, niin me ollaan hiljentelemään. Joo. Me oo ota sitä slowdownia koskaan, se on aivan liian myöhään. Tulee. Meitsi luottaa nyt tohon veikkiin. Luota. Kannatko totta? Katsotaanpa, saanko mies laskeutua tänne. Docking request granted. Granted. Laskeudun 3. Tämä on muuten piraattiasema. Onpa muuten pikkunen paikka. No verrattuna noihin aikaisempiin, missä me ollaan möydetty. Tai tuohon edelliseen. Mutta tämä on piraattiasema. Täältä löytyy musta pörssi. Joo. What? You say Landing gear what? deployed. Docking successful. Engines disengaged. Tänne piti sinun myöstää tupakkia. Kakkoselle. Tuo vissiin kakkonen sitten. Täällä olisi pikkusen hyvä tehtävä Russell-ringille. 200 tonnia. Mutta mä en tiedä, että onko sulla kauppiastaitoja vielä. Ei sulla ehkä oo. Mä otan sen joka tapauksessa, se on niin hyvät rahat siitä, että ei pysty vastustaa. Ai jaa. 9 sleiviä. Mä teen sen viimeisenä sitten ennen kuin lopetan niin. Ai tälle päivä. Niin. Käyn palauttamassa, se on Eravateessa.
Katsotaanpa mitä me katson sillä välin, että mitä transactioneita meillä täällä oli. Älä nyt käänny saatara nui. Idiootti. Potritiin meillä on slavejä. Sitten mulla oli Lawson Orbitalille, mulla oli slavejä viiä. Ja sitten meillä olisi Kinissä tappa. Joo. No niin, katsotaanpa voiko tänne myyä ne loputkin tupakat. Voi, varmastikin. Ei pysty. Eikö? Täällä Ei, on Black Marketti. Sinne Black Marketissa voi, mutta ei täällä normijutuissa. Ai jaa. Katsotaanpa, missä se Black Marketti oli? Se on Mistä sillä, se löytyy? se löytyy... Eikö täällä ei ollutkaan Black Markettia? Eikö se löytyisi vähän ouvosta paikkaa? Niin onkin kontaktsi alta. Ei se oo sielläkään. Oliko se kontakti? Ei täällä ollut Black Markettia. Vittu, täällä ei ole Black Markettia. Ei ole! Oi jule. Onko mulla nyt täällä mitään? Ei ole. Mitä vittua? Tämä on Me ei kyllä päästä- outo. Me ei outo taas, paikka. me ei taas päästä tuonne Kiniin, ei päästä täältä suoraan, niin pitää varmaan hypätä pitää varmaan hypätä Eravaten kautta. Sinnehän meillä oli aika paljon No bisnestä. mulla oli Russell-ringille ainakin. Oliko sulla sinne? Slavesit, Imperial Slavesit ja tupakat on kaikki Minne? illegalia. Joo, mutta minne ne on? Ootapa nyt. Ootapa mä katon tästä. Niin, siis oliko sulla questia? Joo siis. Karkoa kattelin tuossa. Joo. Kini on se, missä meidän pitää käydä. Onko sulla Potritiin tavaraa vietävänä? Ootapako muistais. Ootapa nyt. Slaves to be smuggled to Hatsfield plant. Semmonen tehtävä. Ei. Ei oo. Ei. No, mennään sitten tuon... Mulla on tämmösiä täällä. Mulla on Kini-tehtäviä 2. Joo. Sitten mulla on Smuggle Imperial Slave to Lawson Orbitali. Se on LHS 3447. Joo, no mulla on se sama. Sitten mulla on päästäisiköhän Slaves me to Lawson Smuggle to Hartsfield Orbitalille? Planttiin, joka on Potritissa. On. Hartsfield Planttiin Potrittiin pitää viedä. Slavesia. Niinkö? No niin. Käypä viemässä ne tässä vaiheessa. Me katon vielä, että täällä ei mitään. Joo. No niin, ja lähtö. Launtsattu. Mitä? Joko se on tulukolo? Joo. Me kato liikun näppäimistöllä noissa menuissa. Mihin me mentiin? Potrittiin. Niin. Ja siellä... Mikä se oli? Se oli se lähin, mikä siinä on. Joo. Ship Eikö released. ollutkin? Engines engaged. Landing gear retracted. Ja rotille ruokaa. Joko oot perässä, hypätäänkö? En oo ihan vielä.
Nyt on. Hyppään! Frameshift drive charging. Massia vielä. Jaa, me ollaan 3,5 tuntia pelattu vasta. Striimi kertoo. Jaa. Joo. Kyllä. No ei se mitään. Tässä on vissiin kuitenkin tullut hynkkyä ihan kohtuudella. 3, 2, 1. Mitähän teitä maineille ne on käynyt? Olettekohan jo friendly olemassa kohta? Tässä on kuitenkin tahkottu tämmösiä kaiken näköisiä tehtäviä. Saa nähdä. Oli me ainakin etsintä kuulutettu monessa paikkaa. No joo, mutta kato, ne menee viikossa pois ne etsintäkuulutukset. Joo, me katsoin, että yhdessä oli 5 päivää jäljessä, toisessa oli 2,5 päivää. Joo. Tämä Hartsfieldikin on aika lähellä. Tämä on itse asiassa aika hyvä tämmönen pahuuden kolmio kiertää näitä tehtäviä. Joo. Mitä me nyt kierretään. Vähän niinku vahingossa. Niin. Eikö tarkoituksella? Jaa, slow down. Vetasi yli. Älä näy. Ei se kannata. Olen kuullut, että se ei kannata. Vittu. Seiskaa. Niin, se on sinussa kiinni, mutta... No, eikö se tuu minun weikissä? Me hyppään ihan kohta alas. Me vähän kohta ohi sinusta. No, vähän vauhit pois. Ootat, kato, että se minun weikki ilmestyy ja sitten vasta ajat täysillä Joo. siihen. Kikka. Kyllä. On mulla vielä 2 päällä. No, Mikä kakkonen? wingmanni. Winglocki. Joo. Jumppi tulee nyt. No niin, näyttö tulee. Docking request granted. Siellähän se on. Docking request granted. Tässä on kyllä vaan saatana hyvät musiikit. Joo, me on ottanut musiikit pois. Tässä on kyllä niinkö aivan helvetin hyvät Landing musiikit. gear deployed. En tiedä yhtään peliä, missä näin hyvät musiikit. Me jouduin ottaa musiikit pois silloin, kun me pelasin yksikseni tätä, niin piti katsoa YouTubesta videoita ja sitten Netflixiä samalla kun pelasi. Joo. Docking successful. Engines disengaged. Bulletin birdie. 100 tonnia tulee nuista hönkyä. Oliko sulla maine hubiin jotain erävateen vietävänä? En muista yhtään. Jaa, tuo näyttikin, näköjään vaatikin allia, niin ei mitään sittenkään. Silloin olisi ollut 130 tonnin salakuljetuskeikka. Okei. Käyn täyttämässä sähköpöllitysvälineen, niin Joo. palaan ihan tuota pikaa. Onks toi väärinpäin tuo paikka tuossa? Ai se on noin päin.
To the ice buck. No niin. Löysitkö lisää tehtäviä täältä? En oo vielä kattonut tästä. Justiinsa laskeuin ja möin kaikki pois ja hoidin bulletin kontaktit myöskin. Alright. Bureau of Authority. Onko suosituksia? Jakapukain light cargo transport required. No, ei välttämättä huono. Authority Gold Mafia. Charity begins at Authority. Onko tuo... Mites tuo... No nämä on semmosia, kato, että näissä siihen rahalla voit ostaa noilta Sitä me just sanon kattoo. Suosiota. Niin. Mutta ei se kallista oo, tuosta saisit 3 suosion osoitusta, niin alle 20 tonnilla. Joo, ostetaan pois. Se on sopiva. Se toimii silleen, että hyväksyt sen tehtävän ja sen jälkeen se tehtävä siirtyy sinne yläosaan palautettavaksi ja siis siltä yläosasta palautat sen sitten. Joo, mä oon pari kertaa näitä jo ostanut. Ajaa. On se sitten hyvän tahtoinen mies. On. On hyvä, kun kaikkia kato tukee, niin pysyy tasapaino. Kyllä. Hei! Taas kävi niin, että kun toista tuki, niin hävisi yksi tuettava tuolta. Ajaa. Tuettava tehtävä. How very weird. Very weird indeed. Make a little delivery for a big business plan. This time on stranded celebs. Ootko tämmösen kattonut? 60 tonnia Minkä? tulisi. This time on stranded celebs. Minulla ei ole sellaista. Come to our attention that the most valued brand now Okei, tässä pitää tappaa joku Julkis. Niin. Joo, suosittelisin melkein nyt. Find Oyama, Commander, and Terminator contract in the way that... Okei. Decline. Okei, ei oteta sitä sitten. No eihän tässä sitten muuta oikeastaan oo. Mulla on 735 000. Oho. Tässä alkaa kuule seuraava iso paikka, missä on avaruusaluksia myytävänä, niin melkein aletaan kuule Cobran laittoa. Joo. Kuulostaapi hyvältä. Yksi pikku juttuhan tässä on vielä, mikä sinun pitää nyt sitten miettiä ennen sitä. No? Haluatko säilyttää nykyisen aluksesi vai myydä pois? Jaa. Näetkö me jossakin listaa omista aluksista? Näet sittenkö Sitten kun niitä on enemmän kuin yksi. Niin. Okei. Nyt mennään kuule päästäisikö me tästä hyppäämään Kiniin suoraan? Sinne on matkaa 8,5 perssiä. Joo. Pystytkö navigoimaan Joko me Kiniin? käytiin tuolla Ekonirillä? Eikö me käyty? Vittu kun alkaa mennä niin sekaisin näistä hommista. Hei, tuosta olisi ollut tuonne Tremaini, niin olisi. Hei, eikö sulla näy siinä lippu päällä? Semmonen maapallo, oranssi maapallo, jos siellä on jotakin, niin... Joo, ei ole tehtävää siellä. Niin mitä halusitte? Kiniinkin me oltiin menossa. Niin, Kinissä oli piraattien tappoa. No mutta sinnehän me mennään kyllä. Pystytkö hyppäämään sinne? Pysty. Me mennään vaan siihen niinkö auringon lähelle vai? No kyllä pitää käydä vissiin tuolla Kadenik Orbitalilla. Okay. Mulla on ainakin tehtävä sinne, pitäis sullakin olla... On mullakin. Meidän pitää hakea sieltä, hynkyt pois. Hatoilee. Hynkyt pois. Alussia hatoilee. No niin, sinne Okei, on launchia. Launch. Zolamana mikä nämä kävelyt minä Krasna. Noin se on. Joo, minua epäilyttää tosissaan, että tämä ei välttämättä päädy YouTubeen tämä kanavalle tämä videopätkä, tai ei sitä tiiä. Mene tietää. Miulla haittaa mitään. Engines engaged.
Tuo Landing ihan gear nurmi deployed. peli. Landing gear Vähän retracted. maksaa, mutta ihan nurmi. Vittu mitään. No niin, me ollaan menossa, joko sä olet perässä. Joko mie hyppäänkö mie jo joko Meikö se miekö- tuo Alrai Sector Kohon kautta vai? En, Mitä vitun kautta sä oot menossa? Kiniin suoraan. Mulla ei... Vittu! Minä menen noita, mitä se suosittelee, economical roadtia. No niin, menee. Minä haluan hyvän hiilijalanjäljen. Kyllä, minä näen sinut, ammun sinua. Enää minua ammu. Frame checker. Frameshift drive charging. Vielä näkyy sinun hiilijalanjälki 2. taivaalla. Engage. Hei, kato striimistä, näkyy. No hyvä on sitten. No niin, minä olen tässä kiinni auringossa ja minä täällä otin vauhit pois ja Onko se kinissä jo? Vittu, että se menit vauhilla. Näit minun No kato. hiilijalanjäljen ja sitten ehdit kuitenkin jo kiinni ennen kuin meni. No kato, kun mulla on vaan yksi hyppy, sulla on 2 Niin. hyppyä. Wow. Joo, tapetaan ensin ne piraatit ja mennään sitten vasta tuolle Kadenyk Orbitaliin. Kato, niin saadaan ne päänahkat. Okei. Niin me tehdään. Me ollaan etsintä kuulutetut. Ollaanko? Ollaan täällä. Ihanaa. Täällä olisi muuten ensimmäinen Wanted Kinikini. Ylikini. Ylikini. Ei vittu, me ollaan taas liian lähellä. Meipä lyö jarru pohja. Missähän me ole? Nyt aletaan katsoa, että mikä on homman nimi. Hei, Mission Target. Täältä löytyy Clean Mission Target. Ei me semmosia, heihä. Hei, me ollaan kinissä jo muutenkin etsintäkuulutetaan. Niin, Mitä mutta se? kun siitä tulee sanomista. Täällä olisi Michael Hill. Sillä on 2 kaveria ja se on Wanted, se on Mission Target, mie lähden perään. Joo, minun pitäisi vain nähdä sinut jostakin. Vittu. 7. Vittu, sä oot ihan vieressä. Niin onkin. Miksi mä en nähnyt sinua? Et vain orientoidunut oikein. Eikö mulla oli kato tuon mapin, se scale oli aivan järjetön. Jaa. Kiitos, Me alan kuule kohta kun me saan kiinnittämään, niin kuule järsin siltä liikaa. Älä se liikaa peleihin Se sinne olisi kyllä mies. kova sana, kun me saatais tuossa 3 piraattia tapettua yhtä aikaa. Samoilla hiilijalanjäljillä. So called gangbang. Vittu sä oot jo kaukana. Ei se mitään, mutta kun me ollaan repimään alasta, niin siis saat minua kiinni. Joo, toivottavasti. Nyt alkoi alas repiminen. Ei vieläkin jätkä vetää. Joo, mutta kato tässä kestää hetken aikaa, kun me tätä nyin alas ja me hiasta koko ajan. Kohta pitäis olla nurin. Me taas järsin kaikkia pikkusen kaikkia järsin pikkusen niin Ei jäänyt. Toi tulisiko myöhemmässä vaiheessa vastaan. Oli vissiin niin kaukana, että ei jäänyt jumpi. Hei, arvaa mitä? No, Wingman lokki. mie katoin se äskö ja se oli paikallaan. Nyt se ei ole. Mutta hei, nyt me laitoin päälle sen ja nyt se näkyy No siinä. niin, äkkiä tänne. Täällä on taistelut päällä. Mihin otan? Ammu ihan mitä vaan. Okei.
Tämä on vaikka mikä Paitsi mulla on sinua. tämä Michael Hilli. Paitsi sinua. Niin, Michael Hilli tästä vaikka aluksi. Target shields offline. Okei. Nyt on punaisena. Okei. Otetaan se ensin tosta alas. Ja Kohteen vaihto, se kuolee. Target shields online. Under attack. Tuossa Sidewinder, Andy Kuminen. just se. Target shields Ne yrittää offline. meikäläiseen. Anna mennä. Lyö se. Vittu, se on kyllä hyvin meesaa. Ei jos sulla kohteena. No, se on kohteena, mutta minä en pääse Eikö sulla ole eri jätkä kohteena? Sulla on eri Mulla- mies. No minä otan sen, joka sulla on nyt kohteena, niin minä otan Joo. sen kanssa kohteeksi. Syön se eka. Joo, Target shields online. Target Onko se shields saanut tuohon offline. yhtään osumaan? en Tähän Se- joka sulla on kohteena. saa, kun se pysyy mulla koko ajan perässä. Koita sitä toista ampua sitten nyt tässä välissä vaikka. Tai aivan sama. Nyt Nyt osui. minä sain. Shield Puoli online. kohteen vaihto. Target shields online. Kerro heti kun Target osut siihen. shields offline. No Sidewinderit on ketteriä, mutta ne ei kestä paljon mitään. Osuma. On vai? Oh. Puoli. Target destroyed. Vittu, se oli se yksi noista heivoista oli vähän turha vaikea saada. Oliko aggressiivinen mies? Oli. Pitääkö meidän vielä tappaa jotakin ennen kuin mennään tuonne vai? No eikö mie vaan oottelin, kun mulla on... No mennään vaan tuonne, mulla on kato mie hyppää. Mulla on shieldit tippu alas. Ne sai minusta shieldit otettua, niin mie oottelin kato, että ne shieldit latautuu, mutta ihan yhtä hyvin niitä voi odotella tuolla supercruisessa. Eikö me vaan sitä, että olisiko pitänyt Mitä Nyt vittua supercruise ja vauhti pois. Asse pois. Niin ja vauhti pois, kun pääset tänne supercruiseen. Joo. Mulla olisi täällä taas mission target. Ilmestyitkö 3, paikalle? 2, 1. No niin, mie lähden jahtaamaan tuota jo. Joo. Niin toivottavasti mie tuun sinun eteen ihan suoraan. Ja otat vaan kohteeksi ja lähet perään. 7 minut kohteeksi sitten ja perään. Joo. Onks näköpiirissä? Oh. 250. No niin, Valo me jalkaan. alan nykimään tota alas. Joo. Onkohan se vielä mulla... Navman winglockina. Mitä? Interdiction failure? Perhana! Mitä me tiputtiin? Joo, epäonnistui tuo nykiminen. Se oli ovella kettuja se. No niin, oli. Ei muuta kuin takas jumppia. Joo, pitää vaan ottaa tää FSD cooldown, niin se näet tuolla oikealla alhaalla sinisellä. Niin frameshift drive on tällä hetkellä cooldownilla, ei Mulla pysty on online. hyppäämään. Ajaa, mulla on cooldownilla. Se menestä hypätä. No eikö se ollut tarkoitus? Oh, Niin, mutta me menetin nyt sen. niin laitan vaan se lokki päälle sitten. Kun... Joo. Jahka miekin pääsen Frameshift sinne. drive charging. Free your mind and the piratti on kohta kuollut. 1. Hei, mitä nyt tapahtuu? No, Meitsi tipahti tänne. No niin, mutta älä tee mitään. Mulla ilmeisesti pysyy lokki päällä. niinkö? Niin, me vain tipahin tänne. No niin, tuu takaisin sitten. Tule pois sieltä. Mulla olisi täällä Eagle nimeltään Gekko. Gekko. Niin. Saattaa No niin. olla. Näettekö hänet?
En näe, Se ollaan menit ilmeisesti minun eelle ota vauhit vähäksi aikaa pois, niin mie lennän tästä. Nääks nyt? Minut. En näe vielä, mutta kohta näe. Onko tuo Gekko sulle mission target? Ei... En tiedä, en oo... No, ota targetiksi. Saatanan TV. Yrittää sammuttaa itsensä. Eihän me siihen suostuta. Joko sit tiputat sitä? Mie hyppään tolle Gekkolle ihan kohta perään, pikku hetki. Nyt on hyvä hetki ottaa vauhtia vähän pois, että me hirveästi yli. Me joudun justeeraamaan nimittäin itteni tähän low energy wakeen. Kohta tulee droppi. Trippi ja droppi. Meillä oli tänne 2 tehtävää. Toinen oli tapaa piraatteja ja toinen oli joku... Ole ihminen ihmiselle. Ja minusta tuntuu, että tämä on sen toisen, ei niitten piraattien, vaan sen toisen tehtävän kohde. Okei. Jätkäkin on pysähyksessä. En oo, menen ihan hyvin hiljaa tässä, me droppaa ihan justiinsa. Nyt. Jaha. Niin, katoppa tämä Eagle. Niin, onko tämä sulle mission targettina? Se yrittää jutella meille, kato, että ollaanko kavereita. Mission target, kyllä. No niin, ammu sitä kerran. Tai ala ampumaan sitä. Kaveri tekee pikkusen ketteriä tanssiliikkeitä. Saahan se tehdä, mutta me pääsen siihen. Eipä tee vähän taikoja täällä. Scan detected. Se kuoli. Target destroyed. Noniin. Me oltiin wanted täällä jo valmiiksi, niin Hei! Tänne tuli lisää tyyppejä. Niitä. Laitaanko me kattoo noita? No, yksi kaverihan tässä on, minun pitää... Amy Farrell, clean. Clean, hyppää. Vittu me etsittekin kämmi. No, paino siitä. Painoin. No ei se mitään, vaan kun päästään takaisin tuonne, niin varmistetaan, että lokki on päällä. Minun pitää vaan ottaa se lokki pois nyt nykyajaksi. Ai jaa, joo. Kato, kun muuten se nakkaa minut takas sinne. Siinä on joku vitun puki siinä. Eikö se on ihan oikein, se on loogisesti ihan minun mielestä oikein. Niin, että jos sie hyppäät ja mie hyppään, sä oot lukittunut minuun, niin kun mie pääsen tänne, niin sie tiput pois. Niin, kato kun me tipahan sinne sinun aliavaruuteen takas, mistä se hyppäsi sen lämpöjäljen viereen. No niin, täällähän sitä ollaan. Vauhi poissa, niinhän. Vauhi poissa ja... Paljalla. Niin ja meidän piti käydä tuolla orbitalilla. Ja hetkinen, meillähän puuttuu tehtävästä yksi piraatti. Yksi piraatti ja kadennut orbitalille. Hei, jätkä on piraatti. Eikö wanted? Et olekaan piraatti kuin wanted. Hei, sori, mulla puuttuu yksi päänahka. Ja takana on aspi. Joo, se on wanted. Onko? Joo. Mutta ei mission target.
Mutta tuossa kato, strong signaali, käydäänkö tsekkaa? Oota. Hävisi jo. Mike Cadillac, se oli clean. Ja valehtelit. Ei, mie sitä tarkoittanut. Mitä se tarkoitit? Tuo oli se aspi. Ei, mie sitä tarkoittanut. Aha. Tarkoitit siis minua. Ei. No ei täällä oo kuin minä ja hän. On. Sinun lisäksi. Eikä oo. Hei, Jenni Vartijasta kuljettu ihan tarpeeksi. Aha. Hei, täällä olisi Cobra. Mark 3. Onko se tuo mitä Penda. kattele? Ei. Et katsele häntä. Tämä on mission target. No Mitä niin. gonna kill? Se tulee vastaan. Aletaan tässä miettiä semmoista pikku kaarrosta, että päästään sille. Me pääsen sille jäljelle. Jätkä pääsee jäniksen jäljille niin. Onhan se varma, mulla on vihikoira. Nuh. No niin, kaarros kaartuu. Mie en tiedä yhtään missä se olet, sä oot kaukana piilossa nyt tällä hetkellä. Seiskalla kiinni ja... Kohta alkaa, nyt alkoi repiiminen. Taisit mennä ohi. En mennyt. Se lähtikin vähän mielenkiintoisen kaartoon. No niin, se on revitty alas. Miksi minä en... Wingman Lock. Mä kyllä laitoin sen tänne tullessani. No mutta hei, Power nyt plant me näemme. capacity exceeded. Tingman kakki. Under attack. Hei, se alkoi hyökkiä meikäläisen kimppuun. Siitä ei voi seurata mitään muuta kuin kostoa. Mie säästän vähän sullekin. Sinun takana. Aina ne on takana. Mm. Koskaan tulee eteen suoraan onnille. Missä vitussa se on? Siinä. Hävis taas. Ja.